Suomista taas terve. Blackout-vlogin aika. Joulut ja uudet vuodet meni, tuli syötyä kunnolla ja painoa on tullut varmaan 2 kiloa taas lisää, mutta tästä on hyvä lähteä sitten maastokaudelle vyökoetta kohti. Tuossa ennen joulua tehtiin semmonen, että käytiin kaikki Aikidon noissa vyökokeissa mainittavat perustekniikat läpitte. Tehtiin siinä, meni aikaa 2 tuntia siihen ja ihan kaikki kyllä tuli sieltä, että niin kuin siltä pohjalta on hyvä lähteä valmistautumaan. Totta kai siellä vyökokeissa voidaan muutakin kysyä, mutta nyt sitten ainakin kaikki siinä mielessä on tehty, että vyökoetekniikat on hallussa. Ja tässä on nyt semmoista kynsien hiomista vielä tää loppuaika ja katsellaan mihinkä tulokseen päästään sitten. Ainut ongelma tässä oikeastaan tällä hetkellä tuntuu olevan se, että aina kun reenaa jotain, niin tulee hirveästi hienoja uusia ideoita ja tekis mieli niitä lähteä harjoittelemaan, mutta liikaa ei viiti tälleen ihan niin kuin loppumetreillä lähteä sekoittamaan sitä, vaan pitää tehdä sitä yhtä tyyliä, niin se sitten tulee siellä vyökokeissa kanssa. Mutta uuden vuoden kuviot ja katsellaan, koitetaan postausta pistää tässä taas vähitellen joululoman jäljiltä. Morjes!